harmillista. Olin laskenut saavani 10% enemmän maitoa. Hinnat ovat heikot. Ja... Niin, laitumet ovat huonossa kunnossa. Sitä paitsi on harvinaisen kuivaa. Kyllä se siitä. Lehmissä ei ole vikaa. Kissat! Vieläkö ne ovat täällä? Minähän käskin toimita ne pois. Pois! Ei meillä ole varaa pitää kissanpoikasia latkimassa maitoa. Onko se sitten ihme, että... Lieneekö tuolla nyt niin väliä? No niin vähän kuin yksi pieni kissamaitoa juo. Pikkupuroista syntyy joki. Mehän sovimme, että voimme pitää yksi pentu. Muut on hävitettävä. Sääli, mutta asia ei voi auttaa. Minä vien tytölleni yhden tuon ja Larssonit, he ottavat kaksi, niin he sanoivat, heillä on paljon rottia tänä vuonna ja yhden me voisimme pitää täällä navetassa. Se... Tuo töpöhän tässä lähtee pois. Niin, mutta kai me kaksi ruokimme siinä kuin yhdenkin. Ei missään nimessä. Tuosta ei ole mihinkään. Kuinka se on hännän kadottanut? En minä oikein tiedä. Ehkä rotat... Rottat! Piti tulla tuomaan. Vai niin, jokos nyt on kesäloma ohi, loma pidetty ja sillä lailla. Johan se. Muu pere lähti eilen. Niin kotiin Uppsalaan. Junalla joo. Tyttäreni Pirkko voi pahoin autossa. Oli vähän vielä töitä. Oli laskenut verkot, keskenä se jäi kuistin tekokin. Ei, täytyy tästä lähteä kotiin päin, odottavat jo varmaan. Jaha, no, tervetuloa sitten ensi vuonna taas. Jokikissat mahtuu taskuun, toiset öisin metsästää. Ja kun ryhdyt värien laskuun, musta valko kreteliinin loppua et nää. Aina jotain keksii, jos kaikkea ei saa. Vaikka töpöhäntä voi sentään heiluttaa. Aina jotain keksii, jos kaikkea ei saa. Vaikka töpöhäntä voi sentään heiluttaa. Miau! Oh.